Nimeni on Ilkka Seppälä ja työskentelen business controllerina täällä Nastolassa. Controllerin työtehtävä on varsin mielenkiintoinen. Saan olla monessa mukana ja tehdä paljon yhteistyötä liiketoimintojen kanssa. Aamuisin käydään yhdessä liiketoimintojen kanssa läpi turvallisuustilanne, meidän liikevaihto ja muita tärkeitä tilanteita, miten meillä tuotannossa menee. Se tuo siihen omaan työhön myöskin tosi paljon lisäarvoa, että vaikka työskennellään paljon lukujen parissa, niin nähdään myöskin, että miten ne asiat näyttäytyy käytännössä. Päivittäiseen työhön kuuluu raportointia, siihen kuuluu paljon viestintää viestinnän eri muodoissa. Välillä voi olla, että päivät menee ihan itsekseen analysoinnin ja raportoinnin merkeissä, mutta sitten on paljon päiviä, jolloin työskennellään oikeasti lähellä sitä liiketoimintaa. Turvallisuus on korkealla prioriteetilla meillä Vipak Nastolassa ja ehkä lisäisin myöskin, että tietoturvallisuuden merkitys on kasvanut aika olennaisesti tässä viime aikoina. Vipak Nastola on yksi Lahden suurimmista työnantajista ja on hienoa löytää meidän tuotteita päivittäin kaupassa käydessä. Lisäksi meillä on paljon tunnettuja suomalaisia yrityksiä asiakkaana ja myöskin henkilökohtaisesti on tärkeää, että saadaan toimia globaalisti, eli meillä on myöskin asiakkaita ympäri maailmaa. Vaikka me tehdään globaalisti bisnestä, niin kuitenkin se kotimainen omistaja on aina siinä taustalla. Vipak Nastolassa tehdään myöskin paljon investointeja, eli on hienoa olla paikassa, missä tapahtuu ja missä kehitetään paljon ja pysytään myöskin sitten markkinoilla mukana.